Halo? Sairaanhoitajani tilosta juttelin lääkärin kanssa. Ja nyt kun ei ole sellaista tunnetta, että olisi roskaa silmässä tai näin, niin lääkäri kyllä uskoo, että kaikki on tullut pois sieltä. Että jos siinä olisi jotain jäänyt, niin kyllä se niinku sitten silmää ärsyttäisi. Et tietenkin voit vielä yrittää juoksevalla vedellä huuhtoa ja näin, että jos tuntuu siltä, että tai sitten jos se ärsytys nyt lisääntyy, niin sitten olet uudestaan sitten yhteydessä, mutta ainakin näiden tietojen perusteella, kun ei ole tuollaista roskan tunnetta silmässä eikä ärsytystä, niin ei tarvitse ainakaan olla huolissaan siitä, että siellä se enää sitten olisi. Vaikka kaikkia palasia ei ole löytynyt. Niin nekin voi tulla sitten sieltä aikanaan, että Kuinka pitkäksi aikaa palasia on turvallista jättää silmään? Anteeksi, että puhuin päälläsi. Et halua kommentoida sitä, kuinka pitkän aikaa on turvallista, jos silmään jää piilolinssin palanen pienikin. Et halua kommentoida. Mutta siis kyllä lääkäri uskoi just siihen, että kun ei ole mitään ärsytyksen tunnetta silmässä, niin sitten että kaikki palat on sitten tullut ulos. No sinänsä piilolinssi esimerkiksi itsessään ei ärsytä silmää, kun se on silmässä. Niin voisi kuvitella, että pieni piilolinssin palanen ei myöskään ärsyttäisi silmää. No ehkä olen yhteydessä uudelleen tai menen yksityiselle. Katsotaan miten käy. Joo, mutta näillä tiedoilla niin ei Mutta jos pahenee, niin sitten olet uudestaan yhteydessä. Okei, hei hei. Jes, moi.